Ei, miksi sä mun hiiri nyt on? Ei vittu, mun hiirit viikkaa apua. Parkour. Siis mä en voi kääntyä. Ei vittu, se tekee sitä Ei. Kattokaa tää. Anna. Äijä! Oh, Ei, Arho, ei. Restarttaa. Oh No my days, vittu. oh my days, aloittaa meidän tämä- tiimiläiset on niin huonoja. Matti ei oo yhtä paha. X-röntgen. Okei. Mä menen saa röntgen. No mitä? Oho! Onks täällä eläinbotti? Mua pelottaa, että sillä on. Toi ei osunut siihen kyllä, musta tuntuu. Se on paljon parempi, mutta mä en nyt tiedä, onko se ihan snipu paljon parempi. Mitä vittua tää meidän tiimiläinen? No Se joo, on niinku paljon parempi. Se on kehittynyt huonosti. No niin, mut siis en mä siis tykkää. Musta tuntuu, että mä oon ehkä enemmän... Missä se aimbotti nyt sit on? Miksi sillä Desert Eaglellä? Miksi sä oot Äijä. niin Täällä on koko ajan, että mä pidän sen femboina. Äijä. Mitä? Varmaan pidätetään, jos mä tekisin ton. Ai hetki, mitä? Siis, Mitä? Fuckli. mikä Linuxissa edes on niin hyvää sun mielestä? Se pingviinin Se- logo. Se toimii paremmin. Ja se, että sulla on kissa Ja- siellä sun näytöllä. Se on kiva. Ja se, että sä voit modaa sun näyttön näyttää isolta mieheltä, joka pussaa. Ei. What's up, mitenkään. good? It's Kato, me, mä Genghis katon. Khan. Ne tulee meidän takaa, ne tulee takaa. Lokin. Arvo, tää on sun syy. Miksi se meni tappiin? No ainakin sä oot Mä vittu selitin jo. Se ei tää Iri- uudelleen. En näyttänyt ei kääntynyt ymmärtävän. yhtään. Mut jos sulla on armor, niin sit se on jotain 6 tai 8. Älä sano. No okei, Älä, hyvä. hyvä. No more Eikä neton ja tää voita huu. sovella. Ei, mitäs teet? Miksi sä No yrität varmaan tähtää? Mitäs teet? Äijä. Renokard. Oh my Mitä days. vittu? No meillä. Ei, mitä teet? Äijä, ne on Täällä ei oo meillä. yhtään ketään. Niin. Miksi sä Mitä sä kattoo koko ajan teet? lattiaan? Ei kattoo koko ajan lattiaan niinku se on joku... Se näki Mä yhden en legit. tiedä. Aimbot. Se on sellainen ujo fembo, Oh. se kattoo koko ajan lattiaa äijä. Silleen Ei! Mistä sä tiedät? Gang. Se on häkkäri. Okei. Äijä, mä sain No 2. viholliset manipuloi pelin koodia, että ne saa etuaseman. Älä! Vannon. Mitä toi edes meinaa? Onks mun screen on rasisti? Mitä? Mitä toi edes meinaa? Mitä? Toi etti granati! Varo! Mitä te teette? Täällä ei oo vihollisia. Siellä on! Älä ammu, sain- älä ammu! Oh shit. Mihin te täällä miitte? tulee. Ne on siellä. Fuck, No kaksi, ne siellä on ampuu kaksi. meitä. No, ei sitten. Perse. Mädela. Ami, tappakaa mut vaan ihan sama. Kattokaa tää. Äijä. Mä en halua laittaa Heti mun kun mä pelaan teidän kanssa, niin mä häviin. Hei, Mut heti sit kun kun me mä pelaan pelataan kultikaan, niin Valtin mä häviin. Kuuntele. Tossa ei. Mitä toi edes meinaa? Ja. Ei, kun me pelaan teidän kanssa, mä häviin. Sit kun me pelaan kuutikaan, mä häviin. Kertooks toi vähän enemmän susta kuin meistä? Hei, mitä? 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 Oi Mitä sä teet? vittu! Valtti, miksi sä tapoit mut? Mitä mä tein? Mitä mä tein? Miksi toi eikä alkaa vaan naipaa mun? Mitä mä tein? Anteeksi? Kuka tappoi ne? Valtti, miksi sä tapoit mut? Mä vaan käännyin ja katsoin. Äijä, ampu. Mitä? Mä luulin, että sä tapoit. Mitä? Mulla on tupla perre. Tää ei mene hyvin. Älä. Äijä, mä oon 60 helaa! Mitä? 67 helttiä. Sori, bro. Alekseli Ilukin. Oh my god, Säkkää. mä... Tai joku äijä lentää täällä. Mitä? He manipuloivat tämän pelin koodia. Sori. Yhteys On katkaistu. 12. Istuntoon liittyminen epäonnistui, sillä istunto on täynnä oleva... Hei, nyt te äänestätte kyllä jonkun ajan pois sieltä. Sori. Nyt te kyllä äänestätte jonkun sieltä pois. KMSP on yksi. Mitä vittua? Miksi sä mut kikkaat? Ei. En mä kikannut. Mä laitoin se exhibit. Vote by Valttinho. Kick players mega. Nah, vote failed. Pillu. Äijä yritti.
Sori. Toi taitaa olla Turkin Me presidentti, toi Aalto. vihreä profiilikuva äijä. Niin, olkaa varovaisia. Meitä kuunnellaan. Turkin presidentti. Mä väitän, sillä on parempaa tekemistä kuin taas CSM. Ei, Ei. toi on toi profiilikuva. Ei! Se on Äijät, tosi huono. mulla on Niinku, kaa. jee, Se mulla. Mbappé pelaa CS. Joo, ja Giroud. Spavnil. Lakko pelaa CS. Au. Mr. Jallukin. Joo, siis Mitäs niin? Au! Mitä? Mikä toi? Äijät, kun mä sanoin, mä oon hyvä tässä pelissä, mä en pelele. Hei, missä menet? hyvä. Mitä? Mitä? Miksi sä annoit se plänttää? Mutta vielä yksi jäljellä. Se tulee niin kappaa Viisi. suhun ja tappaa. 4, 3, 2, Mitä toi tekee? 1. Sunkaan Frank. Toi näyttää vaan... Mitä Ne flashbangas meidän. Oikeesti? Äijät, mun logo on huolella. Joo, no se ei ole hyvä tekosyy siihen, että sä ammut tiimitovereita. No joo, onhan. Ei. Eihän. Se oli misklikki. Jos otet seuraavassa, sä saat Pommi! Pitää... Pommi. Älä katso sitä pommi! Ei mennyt edes huonosti. Toi meni ihan hyvin. Toi meni ihan paska. Toi meni ihan päin hemmettiä. Vaikka Moi Eisö, mä en edes kerennyt ostaa. ostaa asetta, äijät, mulla on pistooli. Au, okei. Ei. Mitä? Se ei Äijät, mulla logo vitsisti. Pitäisikö mun endaa sun shafferin? Älä, No, please. älä Tuolla on tulta. Valtti! Juokse. Ne tulee. Sä räjätit mut. Se ton Aimi on. Silloin vaan tuolla beretta ja sit yksi pommi. Äijät ei. Äijä, mitä sä teet? Me voidaan me vaan surrendera, please. Oh Anteeksi. my fucking days. Se seinän läpi myös. Ballerina. Bom, bom, bom. Tää äijä. Bom, bom, Mitä bom. tää? Tiimiläiset ihan paska. Bom, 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 bom. Oh, leipä, kiitos. Äijät ei. Thanks, Okei. spectator. Siksi sä Joo, mä näin ton. X-auta. Mä näin ton. Intensiivisin dueli ikinä. Takat. Frank, Koska oli yksi tyyppi Kuka vaan se oli? sä et just... Tee se. Uskallat sä? Tee se. En halua. Älä ammu. Teet sä? Haluat sä? Mitä te teette? Matti ja Frank. Valtti, älä Ei, mä seiso siinä. Miten tosta ei tullut muuten sitä, että sä teit sitä makea? Ei, Valtti. Se en ollut mä. Ei. Vittu mä vaan tapaan itteni at this point, vittu. Mä en vittu teettää. Pua. Turkin presidentti. Legit meidän tiimiläiset varmaan kiljuu meille tällä hetkellä. You cannot surrender until the match abandons. Tämä, mitä? Saksa manipuloi pelin koodia, että saa huonomman aimin. Exo, mä lähden. Nähdään. Ei jaksaa, viisat tappaa. Se kärrää meitä. Keskellä on yksi. Se tappoi mun. Ei kun Frank Ei. tappo. Ei. Mä oon kyllä vielä Frank pelissä, tappukaa. että en tiedä miten minä tein ne mitään. Silleen noita juttuja, että niinku, Onko se yhtään kattonut sitä? Frank, miksi sulla on pommi? Mitä sä teet? Pettakaa. Et uskalla. Älä! Taistelu. Milloin me erotetaan ihan oikeesti? Tää ei oo tappanut Miten teitä ei oo joku vieläkään? 500 kertaa. Miten vitsi sitä ei oo bännät? Miten sua ei oo bännätty? Kun en oo tappanut ketään. Ei se oo siitä, että tappanut, se on siitä, että Kuka toi? ei nyt Nyt chill.
Okei. Ei mua. Ei! Ah. Kuuluisia. Tiedätkö mitä meidän pitää tehdä? Siis, no, Me pitää alkaa käyttää huumeita, puhua alaikäisille lapsille ja mitä muuta ne pedofiilit tekee? en mä tiedä. Rahaa. Ei, hyi. Miehet on Me pitää olla Epstein-faileissa. Kurkkimaan. Ja se Joo, selväksi that's it. lukee. Et äijä, Arho, musta tuntuu, että meistä tulisi varmaan aika successful niinku Minecraft-tubettajia. Ja se selväksi haluppi luketa. Niinku taikurin diggi my ass. Niin, mistä me puhutte? Että, Jammailen mun kahvituus joo, mä huomasin joo. Että sitten kun me ollaan tehty tarpeeksi videoita ja me ollaan tarpeeksi kuuluisia niin kuin Minecraftin kautta, niin eiks niin meistä... Niin sit me saadaan lapsia. Me voidaan varastaa lapsia. Joo. Eihän ne tekee ne Saada lapsi. muutkin Minecraft-tubettajat.